Menikin sinne 50 000 kuorta? Kyllä. Ja ne sekoitat, älä vatkaa hirveästi, mutta sekoita ne sekaisin. Sitä varmaan pitää vähän vatkata, että se kananmunan rakenne rikkoutuu, mutta ei silleen niinku, sitä ei tarvitse yrittää edes vauhoksi. Tämä ei toiminut. Perkele. Tää näkyy tää koko homma tuolla. Toivottavasti jos se riittää akku. Haluatko maistiaisia? Joo. Tuhakke. Oho, sehän meni vinna. Siitäkö sä vaan napat? Joo. Joink. On ilmeisesti ihan syötävätä. On. Niin me saahan syödä nämä parhaat palat itse nyt ihan tässä tälleen. Tälle. No muut mä kuorutan, niin niistä tulee nätimpiä. Oli ihan hyvä idea laittaa se toinen muna, jos sitä ei olisi ollut. Niin näin ei olisi näin rapeita. Ei niitä nyt niin hirveen kauniita tarvi olla. Hoitais melkein. Kun niistä näkee, että mä oon yrittänyt. Niinhän. Mä voin kuvata vaan niitä parhaimman näköisiä sitten. Maistuuhan siellä niinku se omari ja sit se vanilja ja... Minä maistellut niin tarkasti. Sä vaan syöt sille nom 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 nom. Niinku vanilja omar huppikakkuja. Tää oikeesti käydä siellä Clas Ohlsonilla jossain vaiheessa ostamassa noita leivontatarvikkeita. Ei oo sitä kaulintakaan, niin... Eikö se oo sama hommata sitten niinku muitakin? Mä kuitenkin teen loppuunsa aika paljon. Alex. Loppuu. Loppuu kiinni. Ei. Nee. No, teidät ottaa myöhemmin.